Kumpi meistä pärjää paremmin yhden sipsin haasteessa? Toi on maailman tulisin sipsi. Mutta ennen sitä me testataan kaikkia muita outoja sipsejä, mitä mä oon kaupasta löytänyt. Tää on Aasian Marketista ostettu, joten tästä saattaa olla jopa tulisin tikuttaa. ei tiiä. Siellä tää on ihan normi juttu, tiedätkö? Niin. Ei me vauvasuut täällä. Joo, ei. Sä et oo muuten pitkään aikaan tehnyt mitään tulista haastetta. Ei. Mä välttelen niitä. Täällä on vaan yksi sipsi sisällä ja se on niin tulinen, että sun pitää käyttää kumihanskaa, kun sä pistät sen suuhun. Se on paha sitten. Joo. Aloitetaanko heti täällä? Pizzanmakuisia sipsejä. Siinä on oliivin kuva kannessa jostain syystä. Oi ei, mustia oliiveja. Kuka mieltää oliivit pizzaan? Silleen, niin kun, totta kai niitä käytetään pizzassa, mutta jos sä laitat johonkin pizzamakuja, niin se makuprofiili, niin et sä nyt ekana laita siihen eteen oliivia, joka kiiltää ja näyttää melkein mustikalta. Onko saatu semmoinen autenttinen italian maku tähän? Aika mieto maku. Tulee mieleen joku sour cream. Se on tosi etäinen, semmoinen vähän tomaatin aromi. Kyllä mä niinku löydän sen pizzan maun tästä, mutta... Semmoinen pizzamauste. Joo, joo. Ihan hyvä. Joo. Tosi mieto. Ei mitään valittamista, voisin ostaa itsekin. Ehkä 3/5. 3/5. Sitten Aasiakaupasta pihvin makuista siksiä. Nämä on niinku tämmösiä juustonaksun näköisiä, nämä on niinku cheetos. Kato. Cheetos, joo, tää niinku koostumus tässä. Tuoksuu ihan semmoselle nuudelille, mikä on niinku lihamakunen. Joo. Oho! Onpa vähän makea, joo. Aika miellyttävä. Makea BBQ-mainen. Näkisin itseni tuhoamassa tämän pussin välittömästi. Tää, joo. Kyllä mä tällä niinku ihan 4/5 anna. 3.5. 3.5. 4/5. Tää taisi olla Jallakaupasta. Juuston makuista. No, nää näyttää ihan tota, niitä smash. Smashit on tosi hyviä. Mä ne on ihan sikahyviä. Haisee semmonen ihana teollinen juusto. Nää on niitä smasheja. Nää on smasheja. Siis vitsi, kun näissä olisi vähän enemmän sitä juuston makua. No muuten silleen mä tykkään kyllä. Mä kyllä tykkään. Tottumuksesta ootan sitä suklaan makua, että smashissa. Aika jännä niinku huomata, että nää toimii tälleen niinku ihan sipsinäkin. On 2.5/5. Joo, 2.5. Mut nyt on sun. Sä oot sellainen pekoni-fani. Mutta nyt on vähän riski. Nyt taitaa olla, kuule. Onko ihan ok snacks? Onko ihan ok? Mä mietin, mitä sä kytkeen. Mä vielä maitoon, mutta sit mä tajusin. Onko snacks? Mega back. Bacon crisps. Onks tää kuule oikeesti sitä possun karetta? Tämähän taitaa itse asiassa olla ihan oikeeta possua. Joo, se muuten ihan kalan ruuvalle. Voi saakeli. Pekoni sakkaa. Sianlihan kuori. Okei, Ville. Tässä on sianlihan kuorta 60%, laarnia 30%, suola, aromit, savuaromit, yms. Tanskasta. Ei saakeli. Nyt vähän pelottaa. Tää on outo tuote, koska tää on todella kuiva. Tää on niin outoa. Tavaraa. Tässä itse asiassa on semmoinen hikisen rätin aromi. Huomaa, löydätkö sen hikisen rätin? Löydätkö sen? Eetu. Eetu, mä oon tehnyt suuren virheen. No, onneksi saatiin mega bagi. Voi Eetu, kun mä luulin, että nää on jotain ihan muuta. Mä arvasin, kun mä näin tämän pussin, että sä oot tehnyt sen virheen. Nyt Auramo, otappa. Hetkinen, otat nyt vähän siis tässä, pekonia. Siis aivan kamala. Mm. Mä ajattelin, että mä vois olla hyviä, semmosia ihanan pekonimakuisia. Tää kuivattaa suun jotenkin ihan absoluuttisen kuivaksi. Onko Aromo pekonin fani? Pekoni on vähän yliarvostettu. En mäkäs siis sitä tosi harvoin ostan, mutta välillä joku pekonipasta on aika hyvä. Mm. Tai jos burgerin välissä on pekoni, kyllä mä siitä innostun. Mm. Mitä mieltä? Auramo syökin nää. Auramo kyllä muuten itse asiassa, se on aina tykännyt kaikesta semmoisesta, mitä me ollaan. Jep, niin on. Mitä me ollaan vihattu. Ota vaan koko pussi. Joo. Nää nälkään menee. Noniin, ota hyvä. Kyllä ne joo. Noniin, ne meni hyvään kotiin, ne lähti jo. Mut joo, siis pieni mahdollinen arvosana tolle. Joo, 1/5. 1/5. Tästä mä oon oikeesti innostunut. Tää löytyy ihan K-kaupasta. Hers-merkkinen sipsi. Made with real cheese. Buffalo blue cheese. Ihanaa. Eli niin kun sinihomejuusto. Sinihomejuusto ja sitten tuommoista buffalo-soossia, mitä yleensä on siivissä. Ja se on niin, kun niin hyvä kombo. Se on niin hyvä kombo. Se on todennäköisesti viimeinen hyvä ennen kuin päästään näihin tulisiin ja lopuksi tähän, joten... Joo, nyt kyllä oikeesti. Nautitaan nyt vielä, kun voidaan. Oho. Nämä oli myös tosi kalliita. Tässä oli 113 grammaa. Tämä maksoi 4 € tämä pussi. Se on aika tuotu, paljon. Se on tuotu sieltä. Onpa jännä. Paljon makua.
ihan sikana makua. Päällimmäisenä se buffalo tuli eka. Buffalo kastike, tosi lähellä niin kuin jotain siipikastiketta, mitä Suomessa syödään. Oh. Saamme semmonen tosi etikkainen semmonen. Ja sen jälkeen tulee se homejuusto. Mm. Ja se juusto. Nämä on ihan sikahyviä. Siis tässä on tosi paljon makua, mistä mä tykkään. Mutta siis silleen, että jos et sä blue cheeseistä tykkää ollenkaan, niin sit sä et kyllä tykkää näistäkään. Ihan sikahyviä. Nämä on siis todella myös rasvasia. Kokeilepa imeskellä se yksi. En mä haluu pilata sitä. No. Oikein niinku tirskuu sitä jotain rasvaa siitä. Joo. Tää on tosi ilmava. Ihana rapea. Ihan uusi favorite. Joo, siis kyllä. Mä tuun ihan varmasti ostaa näitä. Mä sanoin ihan 5/5. Ehdottomasti 5/5. Tuhma tomaatti. Kurkuure. Maissia, tomaattia, riisiä. Onko siinä inkivääriäkin siinä nuorassa? Kato. On muuten. Onkohan nää tuli siis. Se sanoo tuhma tomaatti. Näissä voi olla pikku pikantti. Tomaatti maistuu ekana. Joo, on kyllä ärhäkkä tomaatti. Onko muuten vähän mausteinen jopa? Ei oo mun mielestä niin hyvää kyllä. Joo, siis se tomaatin semmonen alkupotku on aika erikoinen. Ja tässä näköjään on chiliä myöskin. Joo, ja sitten tulee jotain ihan ihmeellistä. Mm. Ihan kiva, mä pystyn sietämään tollaista potkua vielä. Mut harmi, että toi ei ollut niin hyvä. Mua naurattaa niin paljon, että se on toi jotenkin potkas, koska ei toi potkas ollenkaan vielä. 1,5/5 sen takia, että oli näin parempia kuin ne pekonit. Okei, totta. Sitten sitä leissiä. Tässäkin oli kuule tota noin ghost pepperia. Sekin taitaa olla heavy. Tää saattaa olla jo itse asiassa aika tulinen. Tää on perinteinen perunalastu. Paljon näkyy maustetta päällä. Joo, on. Ghost pepperi on kuitenkin tosi tulista. Niin mua nyt vähän pelottaa, että onko nää niinku oikeesti tulisia. Pitäisikö mun olla huolissaan? Ehkä vähän. Hetkinen. Mä oon kusessa tänään, Olipas pahaa. Miten se kaveri puuskuttaa noin paljon? Mut tää jää kyllä niinku tänne suuhun silleen. Edelleen tuolla tuntuu semmoinen pieni se puoli. Se ei niinku heti potkase, mut tota. Se hiipii. Se hiipii. Saapuu paikalle viiveellä. Mä annan tälle mauni puolesta 1,5. Tää on vaan ghost pepper flavor, eli siis tää on niinku vaan semmoista chilin makusta siis. 1,5/5. Hauskan näköinen purkki. Itse asiassa nää näyttää tosi maukkailta. Tää on tosi mieto tietysti ton äskeisen jälkeen. No on tääkin itseasiassa vähän mausteinen, mutta ei todellakaan tommonen tulinen. Ei oo. Tässä ei mitään makua. Tää oli vähän mälsä. Tää olikin yllättävän tylsä. Näytti eka näytti tosi hyvältä. Aika kivalta. Jos tässä olisi niinku silleen oikein paljon juustoa, niin tää voisi olla hyvä. Se olisi kyllä kova. En mä ostais tota, mut siis se on 1,5, koska ne pork grindsit oli yksi. Mut kyllä nää tulee syötyä. Tulee, kun ne jää tänne. Mutta nyt se kaikista kauhea hetki on teihin. Mä oikeesti telottaa siis. Itses vai mun puolesta? Siis ihan molempien puolesta, koska siis viimeksi oltiin Jesse Tynnösen kanssa noita semmosia tulisia pähkinöitä. Niin, millä skaalalla ne oli ja millä skaalalla tää on? Musta tuntuu, että ne oli vielä kyllä niinku tulisempia, mutta siis silleen, että sit kun siinä on 1 000 000 tai 2 000 tai 5 000, niin se on ihan sama. Niin, siinä kohtaa ihan sama. Joo. Ja näissä tosiaan Scoville Heat Unitteja on tässä Karolina Reaperissä 1,8–2,2 miljoonaa. Ja unboxaus. Any last words? Mä tilasin nää Party Kingiltä, eli Suomesta. Oli vaikea löytää, kun on semmoinen kuin Pakui, mikä on vähän niin kuin se virallinen. Virallinen, joo. Joo. Mutta tää on siis käytännössä ihan sama, koska tää on tehty maailman tulisimmasta chilistä. Rip. Ja nyt sitten oikeesti pitää olla niin kuin varovainen. Ja viimeistään tässä vaiheessa semmoinen emetofobia varoitus, että itse ajattelin poistaa itseni tästä tilasta tuonne käytävään. Joo. Yökkäilyä ja tuommoista voi tulla, eli jos semmoinen niin kuin tuntuu ahistavalta ja ällöttävältä, niin hanskat käteen. Kokeillaan, kumpi pysyy kauemmin ilman tuota maitoa. Avustavaa juomaa. Joo. Täällä on tasan yksi chippi ja nyt sitten oikeasti varovainen, et koske siihen millään mä muulla. Mä kippaan sen tänne. Joo, voit tehdä niin. Sitten kato paljon, täältä tuli tämmöstä jauhetta. Hyi helkkari, se on aivan musta. Se on aivan musta. Täällä ilmassa jo haisee tää. Tää haisee ihan hirveellä. Niin haisee, tää on varmaan siis oikeesti tosi pahan makusta. Musta tuntuu. Nyt Arma. Joo, nyt on aika poistaa. Nyt heippa oikeesti. Moro. Ei kun Ville, mä en oikeesti tiedä, pystyykö mä. Sanotaanko näin, että mä en haluu myöhemmin tätä toista. Mä ymmärrän sen, mutta
Se mies vai hiiri? Mä itse asiassa vaan tässä kohtaa aivan mielelläni olen ihan maailman pienin hiirulainen, joka vikisee ja inisee tuolla. Mua, siis mua oikeasti peluttaa itsekin. Mutta mä aion hoitaa tän voidaanko kunnolla. Voidaanko me kielellä ensin maistaa? Ei kannata. Se on menoa nyt. N, Y, T, nyt. Paha makus. Vielä ei polta. Ai sulla polttaa. Siis tosi pahan makus. Mä nieli. Mä en pysty vielä. Okei, nyt voi nyt alko. Mun oli pakko sylkästä oma pois. Joo, otas tää pois. Ja laita sen tonne. Varo sitten, että koske siihen. Mä en tiedä, pystynkö mäkään olemaan semmonen hero tässä. Vettä tulee silmistä ihan p***ti. Ota vaan etusta juoma. Onks vähän tulista? Siis kun vettä vaan. Vettä vaan tulee. Siinä luki, että 10-20 min saa kestää. Se on paha, jos tulee se hikka. Kun se tulee aika helposti sen takia, kun alkaa haukkoa henkeä. Mä veikkaan, että se laukaisee sen hikan. Oh, tää onneksi helpotti heti. Oh. Oi, vitsi toi helpotti. Tää on kyllä varmaan tulisi juttu, mitä sä oot vetänyt. Oh, oh, oh. Tää puhuminen muuten ei auta yhtään tähän. Ihan joka ikiset ontelot aivan tulessa. Uloshengittäminen sattuu suuhun ihan joo, se mikä näissä on, niin ei todellakaan kannata vetää tuota maitoa niin kuin ihan hulluna, koska mulla viimeksi sitten ne tuli kyllä ylös. Nyt mulla niin kuin helpottaa jo. Mm-hmm. Onko sulla yhtään semmoinen olo? No sattuu suuhun tosi paljon, kun mä pidän sitä auki. Joo. Tuntuuko sulla mulla on nenä? Joo, tuntuu. Mulla on semmoinen tärinä. Se on semmoinen varmaan niin kuin keho joku stressireaktio. Musta tuntuu, että tää on oikeesti vähän semmoista mind gamesia, tää tulisten haasteiden kanssa niin kuin tekeminen. Jotenkin jos pystyy itseänsä rauhoittamaan, niin se helpottaa se kipu. Joo, ihan varmasti. Mä niin olisin sitä ihan super vähän, mä en pystynyt. Joo, ymmärrän. Mut mä murskasin kokonaan sen suuhun, sit mun jäi semmosia niin kuin sitä jauhetta semmosiksi klönteiksi suuhun. Mun oli pakko yrittää saada sitä pois, mut sitä on edelleen tuo ikenissä. Mä kyllä pureskelin sen niin nopeasti kuin pystyin. Se oli tosi pahan makusta. Niin oli. Ja sitten mä vaan nielasin sen. Tuossa on onneksi sen verran vähän tota. Sitten kun on esimerkiksi vaikka se siipihaaste huukissa, kun se nyt on, niin siinä on aika paljon kuitenkin syötävää. Onkohan se joku 8 siipeä ja sitten sun pitää vielä lusikoida ne kastikkeet. Niin tää on silleen mun mielestä tulisista haasteista, mitä on joskus tehnyt, niin vielä silleen niin kun kyllä tämän pystyy tekemään. No hei, tässä meni ehkä 8 minuuttia. Niin mulla ei ole siis ihan fine olo. Pieni polte tuolla edelleen, mutta ei ole mikään semmoinen niin kuin tappo enää. Joo, mä en vaan tunne huulia enää. Joo. Ja suuhun sattuu, kun hengittää. Niin. Edelleen mun kieli on kyllä aika tulessa, mutta ei silleen mun mielestä ei niin paha kuin mä odotin. Omalla vastuulla voitte kokeilla, mutta en kyllä suosittele. En kyllä suosittele kenellekään. Oh, ei. Nyt muuten, nyt se on tuolla maassa. Voi saakeli. Eiköhän lopeteta tää video ennen kuin mä droppaan tohon näin. Oikeesti alkaa, mitä pidemmälle me mennään, niin mun sattuu vaan koko ajan enemmän tänne vatsa. Mä uskon. Nyt tarvitaan yläpeukku, ihan oikeesti. Nyt sitä yläpeukku. Jep. Ensi kertaa. Moro. Moro. Ville, hei. Keho sanoi ei. Siis tuli niin väkivaltainen refleksi, että se vaan tuli pihalle. Niin. Mut onneksi mä olin vetänyt tätä piimää, se helpotti. Koska sit kun se tulee ylös, niin se on sulla kautta kauheampi. Niin. Se voiteli aika mukavasti. Ja heti helpotti. Varmasti, varmasti. Siis se oli refleksi, se oli ihan oikeesti refleksi. Se on parempi näin. Kävi muuten viimeksikin näin. Juu. Joten älkää tehkö tätä. Älkää tehkö tätä. Keho sanoo ei. Miten voi keho olla silleen, että niinku... Ei kiitos. Se oli myrkkyä.